aloitettiin jo Ilkka Suntion kanssa tähän saarnatuoliin tutustuminen ja tänään jatketaan vielä vähän. Lähetäs katsoa, miltä papista näyttää sunnuntaina, kun se nousee saarnatuoliin. Peili pitää tietysti olla ovessa, että voi katsoa, että näyttää hyvältä, kun nousee tänne. Ja sitten... Tässä saarnastuolin yläpuolella on tämä hyvinkin koristeellinen kaikukatos. Eli on ollut varmaan koristeena saarnastuolin yläpuolella ja on sitä, mutta sillä varmaan myös nimensä mukaisesti on ollut vaikutus tähän äänen kuuluvuuteen, kun saarnataan saarnastuolista. Ja täällä kaikukatoksessa on tuo naantalin hyvin sopiva kullattu aurinko. Ja siitä riippuu tämä pyhä henkeä kuvaava pyyhkynen. Ja mielenkiintoista on myös se, että täällä saarnastuolissa on kaksi eri koroketta, eli vähän saarnaajan pituuden mukaan, että tämä, joka nyt tässä on paikallaan, on tämä korkeampi, ja jos on pitkä saarnaaja, niin voi käydä niin, että pää ottaa tuohon pyhä henkeä kuvaavaan kyyhkyseen kiinni, ja pyhä henkeä täynnä sitten saarnaa, mutta sitten täällä on myös tuo toinen koroke, joka on tarkoitettu vähän pidemmille saarnaajille. Näin. Saarnastuolin ovessa on kaunis kuvaus vapahtajasta, joka kantaa lammasta olkapäillään ja taustalla näkyy kaupunki. Jos jollakin teistä on 100 lammasta ja yksi niistä katoaa autiomaahan, niin totta kai hän jättää ne 99 ja lähtee sen kadonneen perään, etsii kunnes löytää sen. Kun hän löytää lampansa, hän nostaa sen iloiten hartioilleen, ja kotiin tultuaan hän kutsuu ystävänsä ja naapurinsa, ja sanoo heille, iloitkaa kanssani, minä löysin lampaani, joka oli kadoksissa. Minä sanon teille, näin on taivassakin, yhdestä syntisestä, joka kääntyy, iloitan siellä enemmän kuin 99 hurskasta, jotka eivät ole parannuksen tarpeessa. Ilkka, sitten tässä saarnatuolin ympärillä menee monenlaista tekstiä. Siellä lukee ainakin saksaa ja sitten tuolla katossa on latinaa ja näin poispäin. Niin minkälaisia asioita tässä oikein kerrotaan? Ainakin tämä teksti, joka kiertää täällä saarnastuolin alaosasta, kertoo lahjoittajasta ja hänen piirteistään. Siinä on ehkä tuommoista pientä henkilökerrontaa. Ja ehkä vähän kehutaan tätä lahjoittajaa. Vuonna 1622 elokuun 22. päivä on Jumalan kunniaksi ja kirkon kaunistukseksi jalo korkea syntyinen ankara ja miehullinen herra Henrik Fleming, Lehtisten Ekebyn perintöherra, Ruotsin kuninkaallisen majesteetin määräyksestä kaiken suomalaisen ratsuväen sekä Karjalan jalkaväkirykmentin eversti, Inkerin kuvernööri, Narvan kenraali käskynhaltija lahjoittanut tämän saarnastuolin ja antanut sen omaksi kristilliseksi muistokseen. Yhdeksi kristilliseksi muistoksi. Tämä saarnatuoli on tosiaan ollut täällä kirkossa nyt 400 vuotta, mutta miten silloin luostariaikaan? Luostariaikana ei ollut saarnastuolia, vaan silloin puhuttiin tuolta kirkon takaosasta ylätasanteelta, jossa sijaitsi tuolloin pääalttari.